Mulle ikimuistainen opettaja on ollut Helsingin ranskalais-suomalaisen koulun englannin opettaja Maria Manninen. Hän on jäänyt sellainen pysyvästi mieleeni. Hän oli semmoinen ihanan lempeä ja lämpöinen ja toisaalta asiantunteva, joka osasi selkeästi ottaa huomioon erilaiset oppijat. Joo, no selkeästi miksi hän on jäänyt niin kuin mun mieleeni on se, että yläkoulussa lukuaineet ei ehkä ollut mun mitään sellaisia lempioppiaineita. Ja mun aikaisempi englannin opettaja olikin ehkä sitten jotenkin toiminnallaan osoittanutkin, että tämä ei ehkä ole niin kuin minulle se lempiaihe. Ja meillä vaihtui sitten tässä tosiaan yläasteella tämä englannin kielen opettaja tähän Mariaan. Ja hän jotenkin sai sillä omalla uudella asenteellaan ja semmoisella kannustavuudellaan niin sitten mut itse asiassa uskomaan siihen, että ehkä mä voinkin onnistua tässä englannin opetuksessa ja kantoi sitten kyllä ihan lukion päättöön asti. Ja hauska on ollut se, että olen hänen pari kertaa törmännyt tässä sit aikuisiällä näin opetusalalla, niin on ollut mielekästä sanoakin hänelle, että hänessä on kyllä ollut niin tämmöinen ikimuistojattelu niin kuin minuun.